Meidän perhe oli köyhä, sai viikon rahaa 10 viikossa. Jos rahal saisin sun takas, ei tarvii se viitosta. Mutta ei jauta, iskee jauta, vaik haluisinkin. Mitä mä ees tekisin, vaikka niin tapahtuisikin. Puhuttaisiko asiat, jotka jäi sanomatta? Alkava sana, vai jäiskö sekin sanomatta? Halattaisko vai lähtisinkö mä karkuun? Se ei ois todellista, muistan kun sä jouduit tarkkuun. Joulun aikaan kelan suoja vieläkin itken. Siitä on 10 vuotta aikaa, mut ikävä sitkee. Jokainen ihminen tarttis äidin rinnalle. Jos supoisit pohjaan, äiti nosta suppinnalle. On joutunut ilman mutsia kypsyyn. Murrosiän yli, mut kyl siihenkin pystyy. On paljon ihmisiä, jotka näihin sanoihin yhtyy. Viel monen vuoden päästä kynttilä haudalle syttyy. En pysty sanomaan paljon sua rakastaa. Mulla on niin paljon mieles, mitä vielä haluisin sanoa. En tiedä oot sä sieles, mut toivon et tänään valon. On liikaa muistoin mieles. Kyl me viel nähdään, tai ainakin mä toivon. Pitää toivoa, et tappion jälkeen tulee voitto. Pitää toivoa. Muistele vieläkin ilo.